mä veikkaisin haukea. Ahven. Ei oo mikään monsteri, mutta... Ahven. Sama kohta. Kyllä mä voisin tosta ottaa. Mä voin ottaa haavella. No. Vähän lähemmin. Menee potkuri. Menee. Meni jo. Osui jo sinne, mutta... Ei se on niin iso mitä mä luulin. Ei sitä tarvii ottaa sinne, sotkee vaan siimu. Suurin piirtein. Nyt otti eri vauhti. Niin. Otti se eka puolikilonenkin tähän. No. Ei taida olla ahve. Mutta aina toivoo tämmöisellä paikalla niinku. Vähän nousee pintaan tuolla ikävästi. En tiedä, kyllä tää vähän tuntuukin vielä ahvenmaiselta. On se ahve. Ellen ihan väärin näe. Tää on puha. Ahven. Pitäisköhän se ottaa tuolla? Mitä se taas on siellä jemmassa? No sehän kuuluu olla se paikallaan. Ei se ollut. Edes kilon. Kaksihaara koukussa oli kiinni taas. Missäs mun tossa? Nyt on taas ihan komea. Tästä toi valmiiksi toi. Ei se oo siinä vaan. Juu, ei. Pidän sen verran vapaalla. Menee sotkuun ton sun. Ei ihan tainnut mennä. Eiku itse meni. Se on yli siitä. Ei. Kummalla puolella se on. Tonnekin otti tonne vapaa. Tai sit se osu pohjaan. Tää on uppoa. Niin saa ne aina selvitettyä. Älä nyt potkaise ainakaan. Tuo on kala tuo. Oho. Ei oo, kuohve. Tää on nyt sotkussa tuo vedessä toi.
Minkä kokoinen se on? Sama koko. Tämmönen. Kyllä mä voisin sen tosta ottaa tuohon. Se sama. Niin. Joo. Niin, no joo, se eka ahven oli vielä huonommin kiinni se. No. Karos siellä sitä reikiä siellä haavissa. Niin mä tiedän. Se on läpi. Siinä oli aika hyvä tuplatärppi. Koko vaan. Vähän saisi olla isompaa. Puoli kiloa isompaa. Niin. 9,15. Voin. Iloinen ahvi. Mulla on yksi kiinni täällä koukussa. Mä punnitten tän. 8,30. Tää on toista. Se on aika iso. Mä voin kelata ton ylös ton toisen. Paikallaan otti, kato kun virta. Irtos. Just. Noniin. En mä oo varma irtos. Se ainakin potkas kerran, mutta mä voin punnita tonne tosta. Onks toi vielä koukussa? On se. Juu, mä saan kiinni. Kato, ahvenparvi on siirtänyt paikkaansa. Se on siirtynyt tähän, joka se jossain vaiheessa. Tää on reilusti kilonen. Kilo 200.